Heipä hei ja tervetuloa tänne tapahtumien hankinnat ja sopimukset koulutuksen toiseen osaan. Tässä me puhutaan viranomaisyhteyksistä, luvista, ilmoituksista ja sen sellaisista asioista. Tämä ehkä vaikuttaa ja kuulostaa vähän hankalalta, mutta mä lupaan, että se ei ole vaikeaa. Tervetuloa mukaan. Muutama sana itsestä, sikäli jos ette vaikka ole ykkösosaa katsoneet, vaan hypänneet suoraan tähän. Mä oon tosiaan Jenna Kankaanpää ja mä oon hämeenlinnalainen tapahtuma-asiantuntija, projektipäällikkö ja aika monissa liemissä keitetty tapahtuman tekijä. Oon tehnyt aika erilaisia tapahtumia, urheilutapahtumista, kulttuuritapahtumien kautta lasten tapahtumiin, tämmöisiin kaupungin järjestämiin isoihin taidehässäköihin ja taiteiden yökonsepteihin. Ja sitten olen tehnyt isoja partioleirejä, eli tuhansien ihmisten useiden päivien kestoisia pitkiä kokonaisuuksia. Mutta aika monissa liemissä olen siis keitelty ja ihan mahtavaa päästä kertomaan teille vähän tästä omista kokemuksista ja mä toivon, että tästä on teille hyötyä. Tervetuloa mukaan. No, tapahtuman tekijän on tosiaan luovittava läpi aikamoisesta tämmöisestä lupa-ilmoitusviidakosta, mikä ehkä ensi alkuun tuntuu aika pelottavaltakin ja ainakin vähän ehkä ylitsepääsemättömältä. Mutta ei hätää. Tämän seuraavan tunnin aikana mä annan sulle kartan, minkä avulla sä pääset luovimaan tästä hetteiköstä läpi. Ensimmäisessä osassa me tehtiin sidosryhmäkartta ja toivottavasti sulla se sidosryhmäkartta on siellä työpöydällä, mutta mikäli näin ei ole, niin sellainen tosiaan kannattaa käydä tsekkaamassa sieltä ykkösosasta ja se kannattaa tehdä kuntoon. Mutta nyt me puhutaan täältä ulkokehän näistä yhteistyökumppaneista, eli lupien kanssa me keskustellaan sit sellaisiin organisaatioihin kuin poliisi, pelastusviranomainen, ympäristöterveys- tai terveystarkastaja, ELY-keskus, avi, maanomistajat, Teosto, Gramex ja niin edespäin. Nämä nimet oli tosiaan sen meidän kuvitteellisen tapahtumatoimikunnan henkilöitä ja ehkä korostaa vielä nyt tässäkin yhteydessä just sitä, että kannattaa olla yksi ihminen nimettynä, kuka on vastuussa kunkin yhteistyötahon kanssa käytävistä neuvotteluista ja keskusteluista, niin se asia pysyy silloin hyvin paketissa ja te tiedätte, kuka siitä asiasta kaikista parhaiten tietää ja osaa vastata sitten muiden kysymyksiin, kun se on vastuutettuna tällä tavalla. Toki ehkä tapahtumia tehdessä noin ylipäänsä en suosittele sitä, että jätetään joku asia vähän niin kuin yhdelle ihmiselle niin kuin oman onnensa nojaan, eli kannattaa aina olla vähintään mietittynä, mutta ehkä myös nimettynä henkilö, kuka siinä sitten tukee ja auttaa tätä vastuussa olevaa henkilöä, mutta vastuuttaminen on muuten hyvä asia. No niin, aloitetaanpa sitten. Eli mitä ilmoituksia, lupia ynnä muita siitä tapahtumasta olisi tarpeen tehdä? Tapahtumalupa on yleensä kuntakohtainen. Eri kaupungilla ja kunnilla on erilaiset menettelyt siitä, että minkälaisia tapahtuma-ilmoituksia he haluaa oman kunnan alueella järjestettävistä tapahtumista. Usein tämmöiset kaupungin tai kunnan tapahtumaluvat liittyy alueiden käyttöön. Esimerkiksi mun kotikaupungissa Hämeenlinnassa on pari sellaista isoa puistoa, mitä käytetään tosi paljon erilaisissa tapahtumissa. Niin silloin kaupunki haluaa ne ilmoitukset nimenomaan siitä syystä, että ne tilat on varattu asianmukaisesti silloin tapahtumien käyttöön. Mutta voi olla tietenkin muitakin syitä sitten, että minkä takia kunta se ilmoituksen haluaa. Tässä mä muistutan taas siitä, että jokaisessa, ainakin melkein, kunnassa ja kaupungissa löytyy joku tapahtuma-asiantuntija
kulttuurisihteeri, tapahtumakoordinaattori tai joku vastaava viranhaltija, jonka työtehtäviin kuuluu niiden tapahtumien tekemisessä avustaminen ja tukeminen. Niin ihan ensitöiksenne, kun lähdette sitä tapahtumaa suunnittelemaan ja tekemään, niin selvittäkää, että kuka se tapahtumakoordinaattori tai asiantuntija on. Olkaa yhteydessä, käykää kahvilla ja käynnistäkää se keskusteluyhteys sen teidän oman tapahtuman osalta. Se ei maksa mitään ja se on ihan valtavan tärkeä ja merkittävä apu, mitä te voitte saada siltä tapahtuma-asiantuntijalta. Näissä tapahtumaluvissa vielä on aika moninaiset ne aikataulut, että missä vaiheessa kunnat haluaa ilmoitukset niistä tapahtumista, että ne kannattaa aina tarkistaa sieltä oman kunnan vaikka verkkosivuilta. No sitten tosi tärkeä ilmoitus on ilmoitus yleisötilaisuudesta, mikä tehdään poliisille. Ja se tehdään minimissään 30 vuorokautta ennen tapahtumaa ja suosittelen kaikkien lupien kanssa olemaan mieluummin vähän aikaisessa kuin vähän myöhässä, mutta tämä poliisin ilmoitus yleisötilaisuudesta on oman kokemukseni mukaan usein sellainen, että poliisilta se kuittaus tulee aika kalkkiviivoilla siihen. Siinä poliisin ilmoitus yleisötilaisuudesta lomakkeella käydään sitä vielä vähän tarkemmin läpi, mutta sillä ilmoitetaan esimerkiksi järjestyksenvalvojien määrää ja tällaista, ja poliisi saattaa sitten kommentoida siihen, että tämä järjestyksenvalvojien määrä esimerkiksi on liian pieni, näitä pitää olla enemmän ja niin edespäin, mutta että niitä saa monesti odotella sitten vähän jännityksellä niin pidemmällekin, että koska se kuittaus sieltä poliisilta saadaan. Se lomake löytyy poliisin sähköisestä asioinnista ja se on samanlainen ympäri maata. Se kannattaa käydä myös lataamassa hyvissä ajoin, vaikka ei sitä palauttaisikaan, mutta että käy katsomassa, että mitä tietoja siihen lomakkeeseen pitää laittaa, niin sitten on valmiina tavallaan kaikkien oikeiden lippulappusten kanssa siinä vaiheessa, kun sitten se pitää oikeasti jättää se ilmoitus. Pelastusviranomaiselle jätetään turvallisuussuunnitelma. Tämä on yleensä 2-3 kuukautta ennen tapahtumaa ja siinä on kyseessä siis pelastus- ja turvallisuussuunnitelma, mikä ilmoitetaan. Käydään tätäkin kohta vielä vähän tarkemmin läpi. Sitten jos meillä on jonkinlaista ruokaa tai meillä on vessoja tai jätehuoltoa vaativia asioita tai näin, niin ilmoitus ympäristöterveydelle tehdään myös. Eli elintarvikehuoneistoilmoitus, jos siellä valmistetaan ruokaa siellä tapahtumassa, siihen liittyen sitten omavalvontasuunnitelmat, mitä missäkin hyvinvointialueella vaaditaan. Sitten myös ympäristö- ja jätesuunnitelma, jos kyse on isommasta tapahtumasta. Tämäkin on 2 kuukautta ennen tapahtumaa. No sitten, mikäli meidän täytyy jollakin tavalla kajota liikennejärjestelyihin, eli me tarvitaan meidän pitää sulkea vaikka katu tai tehdä jotain, ottaa vaikka pysäköintipaikat pois käytöstä jonkun kadun varressa, niin nämä luvat haetaan yleensä kaupungilta, puhutaan katutyöluvista, ja niissä kannattaa olla tosi hyvissä ajoin liikkeellä, koska varsinkin kaupunkialueella niin voi olla, että sinne on vaikka suunniteltu sinne alueelle esimerkiksi jotain korjaustöitä tai toimia, niin se, että jos se valkenee teille nämä korjaustoimet vasta vaikka kuukautta ennen tapahtumaa, niin se voi aiheuttaakin aika isoja ongelmia. Et siinä mielessä kannattaa olla myös sinne kaupungin, mikä sitten onkaan kaupunginrakenne tai muu tämä niin kuin infraosasto, niin sinne kannattaa olla hyvissä ajoin yhteydessä niin kuin näistä eri järjestelyistä. Sitten jos me ollaan taajaman ulkopuolella ja täytyy vaikka vaikuttaa nopeusrajoitukseen, väliaikaisesti muuttaa nopeusrajoitusta, niin ELY-keskus on siinä kohtaa sitten oikea viranomainen ja myöntää luvat tälle. Ja niissä kanssa hyvissä ajoin ennen. Jos tarvitaan anniskelulupaa, niin sen myöntää avi. Sitten vähän kuntakohtaisesti vaihdellen tehdään meluilmoituksia ja sitten musiikki-ilmoitukset tehdään tuonne Teostolle ja Gramexille. Joensuun kaupungin osalta tosi kattavat tiedot löytyy joensuuevents.fi-osoitteesta
ja sieltä alasivu luvat, niin siellä on ihan äärettömän hyvin listattuna ja linkitettynä kaikki luvat, mitä Joensuussa järjestettävissä tapahtumissa täytyy ottaa huomioon. Ne kannattaa käydä sieltä tsekkaamassa. Jes, sukelletaan vähän sitten tarkemmin, että mitä nämä kukin ilmoitus on syönyt ja mitä ne pitää sisällään. Tiedätte sitten olla valmiita, kun aika tulee ja ilmoitus pitää käydä tekemässä. Eli ilmoitus yleisötilaisuudesta tehdään poliisille sähköisellä lomakkeella poliisin sähköisessä asioinnissa. Ja se on tosiaan hyvä käydä kurkkaamassa ja vaikka suurin piirtein heti, kun lähtee tapahtumaa suunnittelemaan, että mitä liitteitä siinä pitää olla ja niin edespäin, niin sitten ne ei tule yllätyksenä siinä vaiheessa tosiaan, kun asia on ajankohtaista. Ilmoitus on mun mielestä hyvä tehdä aina. Vaikka olisi pienikin tapahtuma, niin kyllä se ilmoitus on ihan järkevä tehdä. Poliisi arvioi nimittäin sen ilmoituksen perusteella, minkä verran järjestyksenvalvojia tapahtumassa tarvitaan tai mitä huomioitavaa esimerkiksi liikenteen ohjauksessa sitten on. Ja vaikka lisättävää ei olisikaan tai sikäli tapahtuma olisi niin pieni, että poliisilla ei siihen ole niin kuin muuten sanomista, niin on tosi hyvä, että poliisilla on aina tieto käynnissä olevista tapahtumista. Jos päätätte vaikka pienen tapahtuman kanssa, että ette tee poliisille ilmoitusta yleisötilaisuudesta, niin kannattaa aina ilmoittaa kumminkin sinne poliisilaitokselle, että koska ja missä teillä on tapahtuma käynnissä. Sitten jos tulee vaikka joku onnettomuustilanne tai muu, niin poliisilla on heti tietoa, että siellä on tapahtuma ja he osaa sitten siihen suhtautua. Mikäli tapahtuma järjestetään sisätiloissa eikä se vaadi järjestyksen valvontaa, niin ilmoitusta ei yleensä tarvitse tehdä. Eli siis jos puhutaan vaikka taidenäyttelyavajaisista tai koulun myyjäisistä tai tällaisista, niin niistä ei yleensä sitä ilmoitusta ole tarvetta tehdä. Ja ne aikarajat on valtakunnallisesti niin, että suurista tapahtumista ilmoitus pitää tehdä 30 vuorokautta ennen tapahtuman alkua ja pienemmistä 5 vuorokautta ennen tapahtuman alkua. Ja nämä on minimimääriä. Ja näissä kyllä suosittelen, koska nuo käsittelyajat voi olla tosi pitkiä ja niihin voi tulla sit yllättäviäkin muutoksia, varsinkin isommissa tapahtumissa, niin kannattaa olla ajoissa. Älkää jättäkö viimeiseen tippaan. Ja poliisille ilmoitetaan tapahtuman perustietojen lisäksi, eli missä tapahtuma järjestetään ja monelta ja niin edespäin, niin ainakin seuraavia. Eli jos teillä on siellä rakennelmia, erityistä välineistöä, niin niistä ilmoitus, eli jos teillä on katsomoita, esiintymislavoja, jotakin yleisölle tarkoitettuja, vaikka bensiinhyppytornia tai jotain vastaavaa, niin näistä kaikista pitää ilmoittaa poliisille. Sitten siinä pitää olla turvallisuus- ja pelastussuunnitelma, missä erityisesti kiinnitetään huomiota siihen järjestyksen valvontasuunnitelmaan. Ja järjestyksen valvojien tiedot pitää olla siinä myös sitten ilmoitettuna. Ja tässä kannattaa aina sitten muistaa tosiaan, että kuinka paljon niitä tarvii niitä NS-kortillisia järjestyksen valvojia, eli sellaisia henkilöitä, kenellä löytyy järjestyksen valvojakortti, ja sitten kuinka paljon voi olla niitä, kenellä sitä korttia ei löydy, mutta että he toimii sitten näiden lisensoitujen järjestyksen valvojan alaisuudessa. Sisällytetään siihen tiedot mahdollisesta vastuuvakuutuksesta, tieto mahdollisesta alkoholin anniskelusta, avotulesta, musiikin esittämisestä. Avotulella tarkoitetaan myös esimerkiksi pyrotekniikkaa ja muuta, tai ilotulitusta tai tällaisia, ne pitää myös ilmoittaa aina poliisille. Plus sitten suunnitelma liikennejärjestelyistä, jos ja kun tapahtuma vaikuttaa ympäristön liikenteeseen. Ja liikenteen ohjaajiksi esitettävien nimet ja henkilötunnukset pitää olla sitten siinä ilmoituksessa myös mukana. Liikenteen ohjaajaksi yleensä kelpaa henkilöt, kenelle löytyy ajokortti, eli sillä sen ajokortin turvin voi sitten ohjata vaikka parkkipaikan liikennettä. No sitten siirrytään pelastusviranomaiseen ja puhutaan hetki pelastus- ja turvallisuussuunnitelmasta. Eli tapahtumaan on tehtävä pelastus- ja turvallisuussuunnitelma, mikäli arvioidaan
että tapahtumassa on yhtäaikaisesti läsnä vähintään 200 henkilöä. Eli tässä nyt kannattaa huomioida, että aika moni tapahtuma täyttää kyllä tämän vaateen. Että 200 henkilöä ei ole kovin iso porukka. Sitten jos meidän yleisönä tai kohderyhmänä on jokin erityisryhmä, esimerkiksi pienet lapset, vanhukset, liikuntarajoitteiset, ja heitä on yli 100 henkilöä. Tämä tietenkin johtuu ihan siitä, että jos tulee hätätilanne ja joudutaan vaikka evakuoimaan tapahtumapaikka, niin vaikka nyt sitten ikäihmisiä tai liikuntarajoitteisia on eri lailla niin kuin hankala liikutella paikasta toiseen, eli se pitää huomioida sitten siinä pelastussuunnitelmassa. Jos tapahtumassa käytetään avotulta, ilotulitteita, pyroteknisiä tuotteita tai muita vastaavia, niin ne täytyy ehdottomasti myös olla siinä pelastus- ja turvallisuussuunnitelmassa mukana. Ja yleensä siis myös että jos on esimerkiksi tapahtuma, missä on tällaisia ruokarekkoja ja niissä on esimerkiksi kaasuliedet, niin tuohon turvallisuussuunnitelmaan sisällytetään myös sitten tai ilmoitetaan ne kaasut, mitä tapahtumassa käytetään. Jos tapahtuma järjestetään sellaisessa sisätilassa, mitä ei ole suunniteltu yleisötapahtumiin ja yleisömäärä on yli 100 henkilöä, niin pelastus- ja turvallisuussuunnitelma pitäisi tehdä. Tällä tarkoitetaan nyt ehkä vaikka, jos meillä on vaikka joku vanha tehdasalue, missä järjestetään konsertti tai vastaava, niin sellaisissa ne ilmoitukset täytyy tehdä. Ja yleensä ne pelastussuunnitelmathan on kiinteistöllä olemassa. Eli jos me järjestetään tilaisuus jossakin vaikka tapahtumatalossa, niin heillä on olemassa pelastussuunnitelmat ihan niin kuin entuudestaan, niin sellaisissa niitä ei tapahtuman järjestäjän erikseen tarvitse tehdä. Mutta jos me mennään sellaiseen tilaan, mitä ei normaalisti käytetä tapahtumissa, niin silloin se on pelastussuunnitelma myös tehtävä. Jos tapahtumassa on käytössä tilapäismajoitus, kuten koulumajoitus, se on hyvä tai helppo ymmärtää, että kouluja ei ole suunniteltu majoituskäyttöön, joten silloin se pelastussuunnitelma pitää olla tehty myös niin kuin niiden osalta. Tai sitten jos tapahtuman poistumisjärjestelyt poikkeaa tavanomaisesta. Tai sitten jos se tapahtuman luonne on sellainen, että se aiheuttaa erityistä vaaraa ihmisille. Mä en äkkiseltään pohtimalla keksinyt mitään tapahtumaa, mikä voisi olla sellainen, että se aiheuttaa erityistä vaaraa ihmisille, mutta ehkä nyt jos miettii sitten jotain vaikka, voiko olla vaikka joku moottoriurheilutapahtuma sellainen, missä on sitten vaara siitä, että joku voi jäädä auton tönnäsemäksi tai jotain vastaavaa, niin ehkä tällaiset voisi olla sitten niin näitä tapahtumia. Pelastuslaitosten kumppanuusverkoston sivuilta löytyy valmis pohja tämän turvallisuussuunnitelman tekemiseen, ja tuossa on linkki teille sinne nettisivuille. Ja mä kyllä suosittelen ihan kaikenlaisissa tapahtumissa, vaikka olisi pieni tapahtuma ja vaikka olisi sellaisessa paikassa, missä se pelastussuunnitelma on tehty, niin mä suosittelen kyllä tekemään aina sen turvallisuussuunnitelman siitä huolimatta, koska se on tavallaan aina tapa ajatella myös sitä turvallisuutta niin, että se tulee ajateltua. Että käytetään hetki siihen, että pohditaan, että mitä riskejä meillä voi tässä tapahtumassa olla ja mitä meidän pitäisi ottaa huomioon, jotta tämä tapahtuma sujuu parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten kun ne on mietitty läpi, niin niihin on myös helppo reagoida. Ja ehkä myös poissulkea, kun se tehdään hyvissä ajoin. Niin sikäli se on hyvinkin suositeltavaa. No, ilmoitukset ympäristöterveydelle, eli ennen hyvinvointialueita nämä asu siellä kunnissa, terveystarkastajat ja muut. Nykyään tämä on hyvinvointialueiden alasta toimintaa. Pohjois-Karjalassa ympäristöterveys toimii viranomaisena asioihin, mitkä liittyy elintarvikkeiden myyntiin ja tarjoiluun, juomaveteen, käymälöihin ja tupakkatuotteisiin liittyvissä asioissa. Ja lomake yleisötilaisuuksia varten löytyy Siun Soten sivuilta, ja tuosta löytyy myös sitten linkki sinne sivuille. Mulla rupesi Siri juttelemaan täällä jotain hassuja. Niin. Yes. Tapahtumalle pitää tehdä ympäristöterveyden yleisötilaisuusilmoitus, mikäli sinne on tulossa yhtä aikaa vähintään 500 kävijää.
nämä tapahtuman ilmoitusajat on samat kuin siinä poliisi-ilmoituksessa, eli 30 vuorokautta ennen tapahtumaa ja pienemmistä sitten 14 vuorokautta ennen tapahtumaa. Ja erityisen tärkeää ehkä näissä vielä ympäristöterveyden asioissa on se, että jos te valmistatte itse esimerkiksi ruokaa siellä tapahtumassa, niin silloin itse olisin kyllä jo hyvissä ajoin yhteydessä sinne terveysviranomaiseen, terveystarkastajaan, ja kävisin sitä keskustelua hyvissä ajoin siitä, että mitä kannattaa ottaa huomioon, mitä vaatimuksia on, miten olisi järkevää tehdä sitä suunnittelua parhaalla mahdollisella tavalla. Varsinkin näissä, koska se lupaviranomainen on aina kuitenkin yksittäinen henkilö, niin vaikka totta kai siis säännöt on samat kaikille, mutta ehkä näissä varsinkin niin se sääntöjen tulkinta voi olla aina vähän erilaista. Jotkut katsoo tiettyjä asioita enemmän läpi sormien kuin toiset, niin on tosi hyödyllistä käydä ihan reipasta keskustelua terveysvalvojan kanssa siitä, että mitä kannattaa ottaa huomioon. He mielellään kyllä siinä auttaa ja näkevät myös mieluummin, että tapahtuma on turvallinen ja järkevästi tehty, kuin se, että sitten mennään niin sanotusti metsään. Siinä yleisötilaisuusilmoituksessa pitää kirjata muun muassa seuraavia asioita, eli veteen liittyvät asiat, talousvesijärjestelyt ja jätevesijärjestelyt, hulet, vedet ja muut, elintarvikkeiden myynti ja tarjoilu, onko tapahtumassa alkoholitarjoilujen myyntiä, sitten tupakointiin liittyvät järjestelyt, missä on tupakkapaikat, myydäänkö tupakkaa ja niin edespäin, miten jätehuolto järjestetään ja sitten käymälät ja vielä melu lisäksi. No sitten hypätään musiikki-ilmoituksiin ja lupiin. Nämä on sellaisia, mitkä aika monesti laittaa raapimaan päätä, että mites nämä musiikki-ilmoitukset nyt oikein menikään. Nämä on myös muuttunut tässä viimeisen ehkä 10 vuoden aikana jonkun verran, että tämä on nykyään ehkä vähän suoraviivaisempaa toimintaa kuin mitä tämä on aikaisemmin ollut. Mutta pääperiaatteessa, että jos ja kun tapahtumassa soitetaan minkäänlaista musiikkia, oli se sitten taustamusiikkia, livemusiikkia, DJ soittaa levyjä, lauletaan karaokea, mitä tahansa, niin teostolta hankitaan silloin asianmukainen tapahtumalupa musiikin esittämiseen. Ja se tapahtumaluvan hinnoittelu riippuu aina siitä tapahtuman koosta ja esitystavasta. Ja kun te menette, nämä löytyy tuolta musiikkiluvat.fi-sivustolta, nämä kaikki erilaiset lupavariantit, niin niitä on aikamoinen määrä siellä. Mä suosittelen tosi lämpimästi ottamaan yhteyttä sinne teoston asiantuntijoihin. Sieltä löytyy ihan valtavan hyviä asiantuntijoita laajalla kokemuksella, jotka tosi mielellään auttaa siinä, että minkälainen lupa olisi järkevintä hankkia siihen teidän tapahtumaan. Jos tapahtuman järjestäjänä on esimerkiksi yhdistys, joka aika säännöllisesti järjestää pieniä tapahtumia, voitaisiin ajatella vaikka, että jos teidän kyläyhdistys järjestää vaikka jotain tämmöisiä kirpputoritapahtumia tai vastaavia säännöllisesti ja siellä on tarvesta musiikkia soittaa, niin siinä kohtaa esimerkiksi kannattaa hankkia semmoinen taustalla, siis toistaiseksi voimassa oleva taustamusiikkilupa, koska se sitten mahdollistaa sen musiikin soittamisen ihan koska vaan. Se on aina vuosittain uudistettava se lupa. Mutta sitten tosiaan, jos on yksittäisestä tapahtumasta kyse, niin sille saa myös sitten hinnan. Ja siihen saa apua sitten sieltä musiikkiluvat teostolta. Anteeksi. Joo. Ja tämä on sellainen asia, että siitä esitettävästä musiikista oikeasti pitää aina maksaa ja siihen on hankittava lupa. Ja mä kyllä kannustan tähän. Se on ensinnäkin reilua ja se on oikeudenmukaista,
ja oikein, että ne luvat hankitaan, vaikka se ehkä tuntuu vähän siltä, että pitääkö näihin nyt sitten ja noin. Teoston ja tai Gramexin ihmiset voi tehdä myös sitten pistotarkastuksia tapahtumiin ja toimipisteisiin, että onko siellä ne luvat kunnossa. Niin mä kyllä ehdottomasti tosi lämpimästi suosittelen sitä, että hankitte ne asianmukaiset luvat heti kättelyssä. No sitten jos palataan taas siihen meidän tapahtuma-aikatauluun, niin nämä lupa-asiat kannattaa kyllä myös sitten aikatauluttaa sinne teidän tapahtuman polulle tai sinne toimintasuunnitelmaan. Eli mitä enemmän olet ajoissa niissä lupa-asioissa, niin sen vähemmän ongelmia sitten aiheutuu siinä tapahtuman tekovaiheessa. Eli taas kun lähdetään täältä vasemmalta ja lähdetään suunnittelemaan sitä tapahtumaa, niin kannattaa ihan siinä alkuvaiheessa selvittää ihan ensimmäiseksi, että mitä lupia ja ilmoituksia täytyy tehdä. Koska ne vaihtelee tosiaan sen tapahtuman koon mukaan ja ne saattaa paikkakunnittainkin olla vähän eri kokoonpanolla, niin kannattaa olla yhteydessä sinne oman kaupungin tai kunnan tapahtuma-asiantuntijoihin ja selvittää se lista, että mitä lupia kannattaa ja pitää hoitaa kuntoon. Ja sitten tosiaan se, että käy tsekkaamassa, että mitä kaikkia liitteitä niissä luvissa täytyy olla. Se on tosi järkevää. Kannattaa olla tosi hyvissä ajoin yhteydessä niihin luvat myöntäviin viranomaisiin ja luo sinne se toimiva keskusteluyhteys. Viranomaiset kyllä niin kuin palvelee tosi mielellään ja heillä on intressissä se, että ne tapahtumat on hyvin järjestettyjä, mutta jos te olette viime tingassa liikkeellä, kyselette liian myöhään liian vaikeita asioita, niin ei teitä sitten oikeastaan voidakaan palvella. Eli tässä kannattaa kyllä satsata siihen, että olette ajoissa liikkeellä. Niiden ilmoitusten tekemistä ei myöskään kannata jättää viimeiseen iltaan. Mulla on tästäkin kyllä kokemuksia, että siitäkin kyllä selviää, mutta kannattaa tarkistaa tosi hyvissä ajoin, että ne liitteet on olemassa, ne on kunnossa, sulla on ne kaikki nimet ja syntymäajat vaikka liikenteen ohjaajilta olemassa ja tiedossa, ja että sulla oikeasti on mahdollista lähettää se ilmoitus matkaan ennen sitä viimeistä mahdollista määräaikaa. Niin näin sulla jää myös aikaa sitten reagoida, jos onkin sitten jäänyt joku lappu puuttumaan tai näin, niin sun ei tarvitse sitä sitten enää hätäillä viime tingassa. Ja sitten siellä tapahtuma-alla voit nauttia siitä stressittömästä tunteesta, kun kaikki onkin hoidettu ihan järkevästi ja voit keskittyä olennaisiin asioihin siitä viranomaisten kanssa hermoilun sijaan. Viranomaiset tykkää myös kyllä kovasti käydä tapahtumissa, eli lämpimästi suosittelen myös sitä, että varsinkin jos olette järjestämässä tämmöistä niin kuin toistaiseksi voimassa olevaa tapahtumaa tai niin kuin säännöllistä tapahtumaa, niin pyytäkää ihmeessä viranomaisia käymään siellä, vaikka poliisi pyörähtää paikalla katsomaan, että minkä näköinen tapahtuma on, tai esimerkiksi terveysviranomaiset tosi mielellään käy katsomassa niitä fasiliteetteja ja paikkoja. Ja siinä saatte myös ehkä sit neuvoja ja vinkkejä, että miten voi seuraavalla kerralla tehdä vielä paremmin tai niin edespäin. No sitten hypätään vähän toisenlaiseen aiheeseen, mutta aivan yhtä lailla tärkeään, eli jutellaan vähän tekijänoikeuksista ja valokuvien käytöstä ja tämmöistä IPR-asiasta. Tekijänoikeus on asia, jolla suojataan itsenäisen ja omaperäisen henkisen luomistyön tulosta. Tämä on, kuulkaa, lakitekstiä. Tekijänoikeutta ei tarvitse erikseen mistään hakea, vaan se muodostuu itsekseen. Eli kun te teette nyt vaikka otatte valokuvan, niin teillä muodostuu automaattisesti tekijänoikeus siihen valokuvaan, ja sitä ei tarvitse erikseen mistään hakea. Joskus nähdään käytettävän sitä semmoista pientä C-merkkiä, niin sekään ei oikeastaan nyt niin kuin merkitse yhtään mitään muuta kuin, että alleviivaa sitä, että
niin kuin tekijänoikeudet ovat olemassa, mutta että meillä Suomessa se tekijänoikeus tosiaan muodostuu itsestään. No tapahtumista kun puhutaan, niin nämä tekijänoikeudet tulee meillä sitten kyseeseen ainakin seuraavissa asioissa. Eli kun me esitetään musiikkia tapahtumassa, niin tosiaan niin kuin äsken kerroin, niin se musiikkiluvan hankkiminen on keino varmistaa se, että ne tekijänoikeusasiat tulee oikealla tavalla huomioitua. Eli hankkikaa musiikkiluvat. No tosi useasti pohditaan sitä, että kun joku valokuvaa tai me käytetään valokuvia tapahtumista vaikka markkinoinnissa, niin miten nämä hommat nyt niin kuin menee. Ja tässä nyt tämmöinen pieni tiivistetty paketti. Eli julkisella paikalla ja tapahtumissa on aina sallittua valokuvata. Ja se on näin. Ja sitten jos sä oot ottanut sen kuvan itse, niin niitä itse ottamia kuvia voidaan ihan hyvin käyttää tapahtuman markkinoinnissa ihan aina, jos niistä ei voi tunnistaa yksittäisiä ihmisiä. Eli jos ajatellaan vaikka, että sä oot ottanut kuvan, missä näkyy vaikka tapahtuma-alue ilmasta käsin tai näin, tai jostain vähän kauempaa korkeammalta, ja sieltä yksittäisiä ihmisiä on vaikea tunnistaa, niin sellaisia kuvia voi käyttää aina. Jos kuvataan vaikka esiintyjiä, esiintymislavaa, niin sellaisiakin kuvia voi käyttää, mutta toki on aina kohteliasta kysyä, että onko ok, että käytetään tapahtuman markkinoinnissa. Varsinkin sitten, että jos esiintyjä ei ole joku valtakunnallista mainetta nauttiva rokkitähti, vaan esimerkiksi joku paikallisen vaikka kansalaisopiston ryhmä tai joku vastaava, niin silloin aina kannattaa kysyä, että onko ok, että käytetään tätä markkinoinnissa. Ja jos siinä meidän kuvassa näkyy sitten yleisöä, niin edelleen, jos on otettu julkisella paikalla ja siitä voi tunnistaa ihmisiä, niin voi käyttää markkinoinnissa, mutta silloin niiden kuvassa olevien ihmisten pitäisi olla asiasta tietoisia ja se on niin kuin heille ok, että tästä käytetään markkinoinnissa. Ja sitten erityisesti, jos kuvaat lapsia tapahtumissa, niin sitten sen kuvausluvan kanssa kannattaa olla kyllä ihan tosi tarkka. Käytännössä, miten tämä kannattaa järjestää, niin voi olla ihan tällaisia lappuja taskussa, että annan luvan käyttää kuvaani tapahtuman X markkinoinnissa ja nimi alle, niin sillä sen saa niin kuin tosi helposti järkättyä. Tai sitten, jos teillä on vaikka valokuvaaja, joka kiertää alueella, niin voitteko laittaa siihen mukaan vaikka sit henkilön, joka tsekkaa vielä ne kuvausluvat. Nykypäivänä tämä on aika helppoa, kun toimitaan digitaalisten kameroiden kanssa. Ei tarvitse odottaa sitä filmikameran kuvien tulostamista, vaan niin kuin nähdään aika nopeasti siitä, että minkälainen kuva tuli, ja sitten voidaan heti kysyä kuvassa olevilta ihmisiltä, että onko ok, että voidaan tätä kuvaa käyttää. No sitten on sellaisia tilanteita, että vaikka oltaisiin kuinka julkisessa tilassa ja julkisella paikalla, mutta jos siinä valokuvassa on henkilö, joka on selkeästi itselleen tämmöisessä epäedullisessa tilanteessa, ihan nyt tyyppiesimerkkinä vaikka ihan hirveässä kännissä, eli vahvasti humalassa, niin silloin sitä kuvaa ei saa käyttää. Se ei niin kuin täytä hyvien tapojen vaatimusta. Eli niiden käytettävien kuvien, en tiedä kuka sellaista kuvaa ikinä haluaisi käyttääkään, mutta että se kuvien käyttö, niin niissä pitää ihmisten niin kuin esiintyä tavallaan itselleen edullisella tavalla. Et ei saa tällaisia niin kuin tyhmiä kuvia käyttää. No sitten jos sen kuvan on ottanut joku muu, eli teillä on vaikka tapahtuma Facebook-sivulle joku postannut valokuvia, mitä on itse ottanut tapahtumasta, niin silloin kannattaa olla yhteydessä siihen kuvan ottaneeseen henkilöön, pyytää lupa kuvan käyttöön. Ja sitten aina siinä käyttämisen yhteydessä, eli kun te laitatte sen kuvan jonnekin, niin siinä yhteydessä mainitaan, että kuka sen kuvan on ottanut. Ja silloin myös on tietenkin siis kohteliasta kysyä, että haluaako siitä kuvan käytöstä jonkun korvauksen, varsinkin jos kyseessä on ammattikuvaaja, niin sitten se korvaus on kyllä
hyvinkin asiallinen. Mutta jos se on ihan yksityishenkilö, joka on saanut kivoja kuvia räpsittyä vaikka kännykkäkameralla, niin sillä yleensä selviää, että pyydetään vaan lupa ja sitten myönnetään se kuvaaja. Nykypäivänä varsinkin, niin mä varoitan siitä, että käyttäisitte jotain vaikka netistä otettuja kuvia tai jonkun ottamia kuvia ilman, että mainitsette, kuka sen kuvan on ottanut. Siitä saa kyllä tosi nopeasti palautetta, ja se ei ole enää tänä päivänä niin kuin ok, että sitä kannattaa kyllä varoa. Eli kysykää lupa ja laittakaa se kuvaajan nimi näkyviin. No jos se kuvanottaja on työsuhteessa tapahtumajärjestäjään, jos sen kuvan on ottanut vaikka teidän tapahtumatuottaja tai koordinaattori, joka saa palkkaa tapahtumalta ja vielä ehkäpä jonka vaikka niin kuin työsopimuksessa niin kuin työtehtävinä lukee se valokuvaus, niin silloin ne tekijänoikeudet siirtyy yleensä aina sille yritykselle. Yleensä sanon, koska sekin olisi hyvä asia sopia erikseen, eli ei ehkä vaan olettaa, mutta tämä on niin kuin yleensä se menettely, että ne tekijänoikeudet kyllä sitten siirtyy yritykselle, jos tämmöinen niin kuin työsuhteessa oleva ihminen on ne ottanut. Joo, ja tässä vielä jatketaan tästä teemasta, eli tosiaan jos se kuvanottaja on työsuhteessa yritykseen, niin hyvä tapa on esimerkiksi mainita työsopimuksessa siitä tekijänoikeuksien siirtymisestä, ja tämä on niin kuin ehkä erityisesti tulee kyseen sellaisilla henkilöillä, joiden työtehtäviin kuuluu vaikka graafista suunnittelua, nettisivujen tekemistä, valokuvaamista tai muuta, niin tämmöinen Suomen Yrittäjien EK:n ja Keskuskauppakamarin infolehtisestä löytyi tällainen mallilause, minkä voi sisällyttää siihen työsopimukseen. Eli työsuhteen aikana ja sen johdosta tehtyjen sekä luotujen teosten ja muiden tekijänoikeuslaissa tarkoitettujen suojan kohteiden kaikki taloudelliset oikeudet mukaan lukien muunteluoikeus ja luovutusoikeus toiselle siirtyvät työnantajalle ja säilyvät tällä työsuhteen päätyttyä ilman erillistä korvausta. Eli tarkoittaa sitä, että kun teillä töissä oleva ihminen ottaa valokuvia, niin teidän ei tarvitse ostaa niitä valokuvia enää erikseen siltä henkilöltä, vaan ne siirtyy teidän omistukseen. Jos meillä on vapaaehtoistyöntekijöitä, niin mä kyllä suosittelen, että tällaista jonkinlaista mallilauseketta kannattaa käyttää, että ainakin niin kuin sopia siitä, että millä ehdoilla niitä vapaaehtoisen työntekijän ottamia valokuvia sitten voi käyttää tapahtuman markkinoinnissa. No jos sitten ostat valokuvia freelance-yrittäjältä, niin niiden kuvien tekijänoikeuksista sovitaan sitten sen palvelun tuottajan kanssa. Eli yleensä kyllä puhutaan sitten valokuvaajista tai vaikka graafisista suunnittelijoista tai kuvittajista, niin he tarjoaa siinä tarjousvaiheessa, että haluatko ostaa kuvat tai sen tuotoksen niillä tekijänoikeuksilla vai ilman, ja silloin se hinta on vähän eri. Ja suosittelen kyllä silloin hankkimaan ne tekijänoikeuksineen, koska silloin ne tekijänoikeudet siirtyy tapahtuman järjestäjälle ja sikäli jää niin kuin vapaaseen käyttöön. Sitten jos puhutaan varsinkin jostain vaikka niin kuin kuvituksesta, te tilaatte jonkun hahmon kuvituksen joltakin taiteilijalta tai näin, niin silloin erityisesti, että ne oikeudet siirtyy. Vaikka se maksaakin vähän enemmän, mutta silti, koska silloin se on niinku turvallista. Kun ihmiset vaihtuu työsuhteessa ja näin, niin se on niinku jotenkin turvallisempaa, että ne oikeudet on sitten ostettu. Tästä huolimatta, vaikka ne tekijänoikeudet siirtyy, niin on kohteliasta ja aika kiva tapa kumminkin mainita se kuvaajan nimi aina silloin, kun sitä kuvaa käytetään. Ja ehkä semmoista niinku nykypäivää, että sitä suosittelen siitä huolimatta. Videokuvaa tapahtumasta voi käyttää ihan samoilla ehdoilla kuin niitä valokuvia.
Mikäli siinä videossa on musiikkia, niin silloin huolehditte niistä musiikkiluvista. Siellä on teostolla eri luvat sitten siihen niin kuin liikkuvan kuvan tallentamiseen ja esittämiseen, mutta sieltä löytyy kyllä niihin sitten omat luvat. No, tämä IPR on sellainen lyhenne, mikä paljon puhuttaa nykyaikana, ja se tulee tosiaan, lyhenne tulee englanninkielistä sanoista Intellectual Property Rights, ja tarkoittaa käytännössä siis samaa kuin ne tekijänoikeudet. Eli suomalaista tekijänoikeuslainsäädäntöä käytännössä siis meillä sovelletaan näissä IPR-asioissa. Ehkä niin kuin semmoinen, mikä kannattaa huomioida, on se, että niin kuin tekijänoikeudet tai tämä IPR, niin ne suojaa myös tämmöisten taiteellisten teosten lisäksi vaikkapa tietokoneohjelmia, tietokantoja, kirjallisia aineistoja, sitten tämmöisiä niin kuin graafisia ja visuaalisia suunnitteluita. Et ei pelkästään vaan musiikkia tai vaikka taideteoksia. Tapahtumassahan niin tämä voi tarkoittaa sitä tapahtuman graafista ilmettä ja materiaalia, jotain tapahtumasta tehtyä videokoostetta ja sitten tosiaan niitä tapahtuman valokuvia, joista olikin jo puhe. Mutta että erityisesti vaikka tämä tapahtuman graafinen ilme, mikä yleensä nyt nykypäivänä kyllä tehdään melkein tapahtumalle kuin tapahtumalle, niin kannattaa ottaa huomioon nämä tekijänoikeudet myös siinä. Jos teillä on graafikko tekemässä sitä graafista ilmettä, niin se kanssa huomioida, että ne tekijänoikeudet siirtyy työnantajalle. No, tekijänoikeudet siis suojaa niitä edellä mainittuja tuotteita siltä, että kilpailija tai joku muu taho voisi ottaa ne omaan käyttöönsä ilman korvausta tai sitten erillistä sopimusta käytöstä. Ja jos te näette jossakin, että joku käyttää vaikka teidän valokuvia tai on kopioinut suoraan teidän graafisen ilmeen, niin se on ihan asiallista siitä sitten niin kuin laittaa palautetta ja kysyä, että hei, että mikäs homma, että tämä on meillä kuitenkin tekijänoikeudella suojattua aineistoa. No, tekijänoikeudet ei sitten taas ylety niin kuin tämmöisiin ideoihin tai teemoihin tai periaatteisiin tai tietoon. Että jos nyt esimerkiksi vaikka Keksit järjestää Pohjois-Karjalan yrittäjäfestivaalin, niin puhutaan tällaisesta niin kuin teemasta tai ideatason tapahtumasta. Mikään ei estä jotakin toista järjestäjää tai toista tahoa järjestämästä pohjoiskarjalaisille yrittäjille festivaalia, niin kuin vaikka ihan samalla idealla. Mutta se, että jos teillä on sillä tapahtumalla jokin persoonallinen nimi, tai jos me ajatellaan nyt vaikka Slushia, mikä järjestetään vuosittain Helsingissä, niin ei kukaan muu voi järjestää Slush-nimistä tapahtumaa ja samoilla tavalla niin kuin asetuksilla. Et silloin se menee siihen niin kuin tekijänoikeuden piiriin, mutta niin kuin ei kukaan kiellä järjestämästä yrittäjätapahtumia. Ja nykypäivänä ihan siis supertärkeää on muistaa se, että vaikka meillä on internet pullollaan, valokuvia, musiikkia, erilaista materiaalia, mutta ne on ihan yhtä lailla tekijänoikeuden piirissä. Eli ei voi ajatella niin, että no mä löysin tämän kuvan netistä, että tätä varmaan saa käyttää. Ei, koska se on edelleen ihan yhtä lailla tekijäoikeuden piirissä. Silloin teidän pitää pyytää siltä kuvanottajalta lupa tai maksaa sen kuvan käytöstä. Mutta mitä taas kannattaa sitten tsekata, niin löytyy myös hurjasti tällaisia maksuttomia palveluita, mistä löytyy valokuvia, musiikkia, jopa videon pätkiä ja vaikka mitä, jotka on tekijänoikeusvapaata moneen käyttöön. Esimerkiksi markkinointiin niin löytyy sitten tällaisia puhutaan stokkikuvista tai näin, niin sellaisia palveluita kyllä sitten on. Sitten vielä yhteenvetona tämän osan tärkeimmät jutut. Eli jälleen kerran aikataulu. Selvitä, millä aikataululla mitäkin lupia pitää hakea. Selvitä ajoissa, mitä liitteitä sä niihin lupiin tarvitset. Ja ole ajoissa lupien jättämisen kanssa.
tässä kohtaa ei kannata jättää viime tinkaan. Tässäkin asiassa yhteistyökumppanit on valtavan tärkeitä, eli selvitä ensitekijöiksesi, että kuka siellä teidän kunnassa tai siellä kunnassa, missä järjestät tapahtuman, on tapahtuma-asiantuntija tai vastuullinen viranhaltija tapahtuma-asioissa, ja perusta hyvä keskusteluyhteys mahdollisimman varhain. Kysy neuvoa, he auttaa mielellään. Samoin kuin nämä lupia myöntävät viranomaiset ovat kyllä tosi palvelualttiita ja auttavat mielellään, kun olet hyvissä ajoin liikkeellä ja luot sen keskusteluyhteyden hyvissä ajoin. Ja sitten vielä kolmantena, ole fiksu niiden tekijänoikeuksien kanssa. Hommaa asianmukaiset musiikkiluvat, käytä valokuvia vastuullisesti ja kysy aina lupa niiden kuvien käyttöön niiltä henkilöiltä, ketkä siinä kuvassa on, ja sitten myös niiltä kuvan ottajilta, että saako käyttää. Niin näillä pääset jo aika pitkälle. Mä kokosin teille vielä tämmöisen linkkikirjaston tänne ihan loppuun. Eli tosiaan siellä Joensuu Event-sivustolla löytyy älyttömän hyvät neuvot lupiin liittyen. Löytyy kyllä tosi moneen muuhunkin asiaan äärettömän hyviä neuvoja, että kannattaa se tsekata läpi. Poliisin sivustolta löytyy yleisötilaisuuksista oma sivu ja neuvoja sieltä. Tukesilta löytyy tapahtumaturvallisuuteen liittyvät ohjeet, erityisesti ehkä niin kuin semmoisessa tilanteessa, jos teillä on siellä tapahtumassa justiin näitä tämmöisiä vähän riskaapelimpia asioita tai ohjelmanumeroita, niin kannattaa Tukesin sivut tutkia tarkkaan. Sitten oli tosiaan se pelastussuunnitelmapohja, löytyy tuolta pelastustoimen sivulta. Musiikkiluvat.fi palvelee niissä musiikkiluvissa. Ja sitten löysin vielä tällaisen tapahtumien ympäristösuunnitteluun tehdyn oppaan Lahden kaupungin sivuilta. Lahtihan oli Euroopan Green Capital, nyt en muistakaan vuotta, mutta pari vuotta sitten, ihan nämä on aika tuoreita aineistoja, ja he on tehnyt silloin nimenomaan tapahtumien ympäristösuunnitteluun kohdennetun oppaan, niin kannattaa toi tsekata läpi, että saatte oikeasti tehtyä fiksusti ja vastuullisesti tapahtumaa. Sitten vielä Suomen Yrittäjiltä löytyy tosi hyvä tekijänoikeusopas. Tämä on aloittavalle yrittäjälle, mutta tämä on niin oikeastaan ihan samaa ja tosi tärkeää asiaa, mitä myös tapahtumajärjestäjä tarvitsee. Eli tämä kannattaa myös käydä lataamassa sieltä itselle. Ja muutenkin totta kai netistä löytyy joka lähtöön tietoa sitten tekijänoikeuksiin liittyen ja näin, mutta tässä muutamat linkit, mitä voi hyödyntää. Kiitoksia tästä setistä ja jatketaan 3. osassa. Tervetuloa sitten sinnekin. Moikka!